Mun yhden lempirunoilijan sanat on, että elämä on arvaamatonta. Milloin tahansa voi tapahtua jotain hyvää. Ja aika paljon voidaan edes auttaa sitä, että tapahtuisi jotain hyvää. Ja voihan olla, että mitään hyvää ei tapahdu, mutta ainakin on ajateltu niin ja pyritty siihen. Tavallaan vähän semmoinen paradoksi, että mä ajattelen, että mä oon itse todellakin itseni turvaverkko ja itsestäni vastuussa. Miten mä teen mun työni? Kukaan ei sitä mun puolestani voi tehdä. Tämä on vielä niin outo ammatti, että se on tosi paljon niin kuin tavallaan tämä, tässä millä tehdään töitä. Mähän teen niin kuin 100 asiaa koko ajan ja hoidan mun niin kuin puhelimella kaikki asiat silloin, kun mä matkustan, niin mä teen siinä sitten niin kuin kaikki jotenkin käytännön jutut samalla ja näin pyrkimyksenä, että kun mä menen kotiin, niin sit mä oon läsnä mun perheenjäsenillä. Joskus onnistun, joskus en.